Mr. Kapteeni Jack Sparrow. Mä herään kännisenä täältä maasta. Hakkaan sut lapiolla. Jätäkää vaan koloa. Mitä? Kaivetaanko koloa tähän? Joo joo, tehdään talo tähän. Tähän tulee Potter. Vitsi, mikä vitsin läskin papasaika ootit? Mitä sä sanoit? Mikä onks sulla? Missä miljakään sait? En mä tiedä. Se vaan tuli mun käteen. Oho! Ai kato! Oh. Sulla ei ole tämmöstä. Miten tää ui nopeemmin? Miten tässä pääsee pintaan? En mä tiedä, mut se hai tulee. No kato, hakataan se. Oi, sovitti puolet yhdellä purasulla. Ammutaan se kiväärillä pää. Ei, kun mä menen laiturille, niin mä menen nyt laiturille. Lootaessa. Nyt lähetä. A quest for glittering gold. Kaksi meridosvoa lähtee matkaan. Captain Jack Sparrow ja Mr. Gibbs. Eiks niin? Mr. Captain. Mr. Captain. Näet sä nyt karta? Kato, no niin. Joo. Siitä niin etit. Okei, osse. Ammattimiehiä. No niin, nyt oho, liikutaanpa nopeasti. Hei, sun pitää ehkä tulla kyllä vähän jeesaa. Tää on kahden miehen homma tää seilaus. Me ollaan menty ohi siitä. Aika länteä aika paljon vestillä. Kaukoputkilla. Ei täällä kaukoputken näe kuin sumeeta vaan, siellä se on. Ja mietin, kun oltais lähdetty semmosella isoimmalla paatilla, missä on joku 5 purjetta, joo, ois toiminut. Ui, nyt me törmätään kyllä saman tien. Barnacle game. Suoraan vaan ankkurin pohjaa. Ei vielä. Suoraan vaan ankkurin pohjaa. Mennetään tohon kivikolle. Älä vedä haakkerikkoa. Sit jarrua, sit jarrua. Ankkurin pohjaa. Ankkurin pohjaa. Kato. Kato drifti, ihan drifti. Kyllä muuten toimi. Ja purje ylös. Me ollaan ihan vanhoja konkareita tässä. Suoraan vaan veteen. Oh, joo. Hakkaas. Mikä sä kun boss fight? Mitä on? Boss fight? Ei, se on tässä jossain. Mis tiedät? Tästä näin kaivataan. Kato nyt. Häh? Eka lapio, että sieltä löytyy. Mitä sä tiesit? Se näkyy siinä kartassa X. Vaan kato, lähetäks tällä? Hylätään tää meidän paatti ja lähetään tällä. Mihän, onks se tyhjä? Häh? Tyhjä? Mikä skämmi tää nyt oli, häh? Siellä on kyllä jotain. Ei ku tyhjä skämmi. Tyhjä skämmi, minä takas sinne pohjalle. Ancient Spire Outpost. Ancient Spire Outpost. Juuri se, hyvä ystäväni. Hyvä ystäväni, Mr. Captain. Ankkuri! Ankkuri! Nyt kun rusahetti. No niin, sillä lailla. Täräs kattoo alakerta. Kapteeni, täällä on pieni tulova. Joo, kato. Katsi vaan tulla pois sieltä. Eikö tää pitää korjata? No niin. Johan. Tonne Antti päivä, lähetäänkö kaverille? Lähetäänkö Ryypelle? Mistä täällä on kapakka? Tää on meidän oma tarinamme. Me ite luodaan oma tarina. Kato, lyhty toimi hyvin veden alle. Kato. Olemeen! Vasiin! Kato miten nopea meni. Oi niin, tää suoraan lähtee menee. Ammun harppunalaista kauppiasta. Poi hoi! Käppisit kattoo meidän vesivahinko sä talokerrasta. Ei tullu mitään. Ui talo! Poika! Nyt kyllä ankkuripohja, täällä on olutta täällä. Nyt on ankkuripohja samaan tien. Nyt! Ankkuripohja! Nyt ota se tuoppi ja mä juon ämpäristä, mä oon semmonen juoppa. Mä tuun vähän merisairaak täs. Sen saa sieltä painaa kuuta ja painaa F:ää, sieltä tulee more. Sit siellä. Täällä on kans joku rumpu. Pam. Hahaha!
Tää on ihan kehari-peli. Mä soitan tätä banjoa. Monta skaljaa voi juua? No, molemmat vetää 10, niin sit on kova äijä. Siis juodaan ihan tyhjäksi. Äijä vähän lähe... Mä oon vähän heittää päässä jo tällä ukolla. Ei yhtään heitä. Vielä saa otettu helposti. Vielä lähtee 5, sitten vedetään vielä. No niin, nyt lähti 10, nyt lähdetään purjehtimaan. Mä oksentaa samalla, kun tää juo. Juomaa oksennusta, hyy vitsi. Ei ku, tää oksen siihen ku lasiin. No niin poika, tulepä tänne. Nyt lähdetään purjehtimaan. No ne! Mitä? Mä oon täällä näkyvissä! Mä oon täällä näkyvissä! Oksenta tässä samalla. Oli. Niin, ohjaa selimä mei tänne, tähystää. Oi, mennään. Minä mei tähystää. Tää mitä äijä lentää sieltä alas. Ihan varma. Eli sit tuu hakee. Meet siellä laidalle seiso. Oi! Mä putosin sieltä. Oi, mitäs sä? Ei, mä oon näkyvissä. Missä? Tuolla noin! Johan lähti. Mä menen muuten tähystymään. Mä katon, missä löytää hyvää maata. Joo, mäkin tuon. Tähystytään molemmat. Katsotaan sitten. Nopeasti jupetään ankkuri pohjassa. Meitä on törmätä. Ammattimies. Ammattipurjehtijat. Yhden pysähyksen taktiikkoon. Tää on just sitä. Hei poika nyt hei. Oh! Hätätilanne! Hätä kutsuu! Hätä! Mä hyppäsin ohi! Auta! Ota! Mä hyppäsin ohi! Ei! Ei! Tää tulee joku kraakkeni ja tappaa mut, tuu äkkii! Ota! Kiväärillä! Ei ku mitä? Returnaa ship. Ah, kato. Pystyn returnaa shipille. Ah, lifehack. Ei kato! Mä löysin vuoro. Tässähän vuotaa. Hetkone. Katungen laudas. Kunnon laudan mäskistä. Mikä tuolla? Katoppa ne oikealle. Tonne noin. Siellä näkyy jotain. Tuo näkyy jotain ihme värejä. Mitä näet sen väri? Missä? Tuolla jotain värejä kimaltelee. Joo, mennä sinne. Mennään sinne. Tulee aika, tulee aika tiukka kurvi nyt. Pitäisikö heittää ankkuri? Mikä toi on? Ankkuri kato voisi riftata, jos menis. Ei älytä karille. Okei, no. Ihan jos tapahtuu tuon karille. Kato! Mä sanoin! Riftaus! Mä oon oppinut ton Pirates of the Caribbeanista. Tuosta tuli tonni rahaa, mä en tiedä miksi. Ai siitä kuulasta. Ei vaan... Riftistä. Mitä? Mennään juomaan muutama olut tähän väliin. Kyllä tää ohjaa itsesi. Ämpärillä vaan. Hei, tällä ei pystyy kivistellä. Otappa kalja, kivistellä. Skool! Klonkkista! Klonk. Ankkuri pohjaa saman tien, kun on tässä värin kohdalla. Täällä on valmiin. Pullaan joku lintu tää taivaalta. Nousko päivätä. Ei, ei, nyt pitää ankkuri vetää pohjaa. Ankkuri. Ei vielä. Sano sitten. Nyt. Äkkiä! Ah, Johan tyssä. Sitten vaan sukeltelee. Ui, kato! Täällä on uponnut laiva. Jumaan kekkuli. Kato, ei, mikä mä löysin. Oi, tuolla on paatti. Hei, nyt tuu. Tuo näkyy paatti tuo kauka. Katoppa tuonne. Siellä näkyy. Nyt lähdetään perään. Mitä mä teen tälle? Tuuken maahan vähän. Proppa access door. Tuo näkyy paatti. Meidän on pakko lähteä sen perään. Täällä on valinnut noitten kanuun noitten kanssa. Ihan sama, vaikka ne haluaa olla meidän kavereita, ne vaan tapetaan ne. Täällä on kunnon aallokka, meidän paatti kaatuu tänne kohta. Hei, nyt tulee vasemmalta, kato! Vasemmalta tulee meidän kylkeä joku nörde. Ampu meitä. Ne pääseekö se rysäyttää meitä kanunalle? Ei, nyt ollaan pahassa jamassa, nyt ollaan. Joo, mä snipaan niitä, älä huoli.
Mä osuin! Tää mä osuin mä laivaan, vaan osuin mä niihin. Mut me ollaan tosi pahas jamas. Rysähtelee. Mihin me nyt lähetään hei? Mitä me tehdään? Ankkuri pohjaa ja mennään kimppuun miekoille. Joo, ankkuri pohjaa, niin sit me täytään lintaa, sit me voidaan ammut tykkiä kylkeä. Ei toi on muuten erittäin hyvä. Mut on valmiina. Oo, ei. Se väisti. Eli tuli hakkas mut miekalle. Mitä tässä tapahtuu? Ferry of Damned. Ankkuri ylöö! Hyppää laidan yli vaan. Me ei varmaan niinku respawnataan nyt näin laivankaan ja murkkaan. Ilman luutteja. Eiku mitä? Eiku nyt me ollaan täällä veden pohjassa tälleen... No, älä nyt spoilakkaan. Joo, ne tappaa meitä uudestaan nyt sitten. Meillä on puoliksi venet täällä veden pohjassa. Tänne tuppa kattoo tätä karttaa. Mielenkiintoisin näköinen näky täällä. Näetkö ton laiva, mikä meitä tulee kohti? Joo. Aika mielenkiintoisen näköinen. Pitäisköhän meidän tota... Pitäisköhän meidän niinku nostaa tota... purjeita vähän niinku... Pitäisköhän no, meidän nostaa purjeita vähän niinku... Pitäisköhän... No siellä se näkyy tuolla. Ei pidä mikään kiire, pitää vaan purjeet ylös. Eikä siinä, no. Hitaa. Ankka ei tarvitse ottaa. Ai ei, no ei, millä, mä voin ottaa olutta tässä kyseinen työtä. Joo, ei. Tässä, ei tässä kiire oo, ei tässä. Kyllä me itekin haluan olueelle. Ota nyt yhdelle olueelle. Aina on aika yhdelle. Tosta noin! Pohjanmaan kautta. Tuosta noin, no nyt lähtee. Joo, lähdetään eteenpäin, eten meitä kiinni saa. Ei siis, ei jos. Noniin. Ja nyt lähtee! Ihan killi. Äkkiä uudestaan. Uutta vaan. Tuosta noin! Loppu kuulat! Vieres Viper! Meidän masto meni rikki. Ei, mulla on semmonen kutina, että lähdetäänkö uimaan karkuun. Nyt on vähän, me ollaan vähän pahassa jamassa. Ei nyt laivaa ei hylätä. Laivaa ei hylätä. Wood required. Mä tunken puuta siihen. Ei ku... Lanternilla pistetään tulille. Ja mä jiittas sen siihen. Lähti se silläkin. Mitä sä jiittasit siihen? Kato. Vitsi, noin muuta varmaan sytyttänyt niitten paatin palaamaan. Jep. Mitäs mulla on täällä ruokaa? No, kato, tosta noin banaani. Kokkaan nyt sitten banaani, lähtö koske mun... Älä koske minun banaani, tämä on minua. Ai niin, helppi. Mä halusin tän vähän mustaa. Joo, mä lähden nyt. No niin, moro. Exit on desktop. Ihan usaa. Jees. Pizza ne asti left your crew. Ei, mä hukuttaudun.